Niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin, ja meillä on tänään vuorossa Sims 4 pelistä 9. osa videonumerolla 1640. En tiedä, toivottavasti tämä ei kaiku, kun tuossa edellisessä pelissä Minecraftista tuo kaikui eilisen puolella tämä ääni, kun se Minecrafti, mulla oli kaiutin täällä päällä Minecraftissa, niin se kaiku silloin, mä tiedän. Mä yritän vähän kuulokkeista hiljaisemman ääneen, ettei se kuulisi tämä mikrofoni sitä kuulokkeen ääntäni. Jos se johtuu siitä, se kaiku. Siis Sims 4 pelataan tänään, ja mullahan on tässä niinku, tässä jos pannaan tää isolle näytölle tässä nyt suurenne, niin mulla on täällä Deadspaceissa on ilmaisiksi tuollaisen pelin, en ikinä pelannut sitä peliä vielä. Joskus teen siitä talvella ehkä ainakin yhden videon. Katsotaan, ihmetellään sitten mikä peli se on. SimCity piti jo aikaisemmin tänä vuonna tehdä siitä video, mutta ei tullut tehtyä. Ja SimCity on tietysti mulla kans täällä. Ja sitten on tuo Sims 4 peli. Muita en ole viittinyt ostaa pelejä näitä. Onhan niitä tässäkin Origillakin pelejä, mutta ei ole tullut ostettua Origin muita pelejä. Mikä Sims Camp? Aina on oikeesti oikeat naisia. No niin, mennäänpä pelaamaan tätä ja Sims 4, mulla ei ole tähän mitään lisäosia. Kyllä niitä saisi, mutta en ole hankkinut niitä. Lähetäänpä tähän pelin pariin. Sims 4. Isonettuna. No niin, sieltä tulee meidän Sims 4. Katariina ja Veke on aiheena. Katariina ja Veke, siellä on tota... Mä vähän hiljemmalle tuo. Toivottavasti tää mikrofonista ei tule siin kaikua. Musiikki vähemmäksi tuosta. Mitä täällä Xbox-kittiit 25 mulla ei tommosia ole. No se ilmainen. Tää ilmainen. Viikatsen miehen Kalman kitara ei omistuksessa. Aa, niin se on sähköposti, niin saa Viikatsen Kalman kitara. Voi pankka omistuksessa. Ei vitti. Tästä vaan pitää painaa tosta. Me uutta peliä aletaan pelaamaan. Uudet pelit on kuten tämä. Joo, tää jatka pelaamista. Massacre 6.1. Täällä on sitten, mikäs tää? Villo Greekin arkistokirjasto. Tossa on hikipintaan kuntosali ja tuolla on Sinni Savetti yökerho. Tuolla mä tutustuin Katariinaan. Katariina on kova nainen. Hän on seurustellut aikaisemmin Lakon kanssa. Katteli videon, kun Lakko ja Katariina seurusteli. Semmoinen nainen. Lapsia ei saanut. Sen takia mulla on lapsi nyt Katariina kanssa, kun Lakko ei sen kanssa saanut lapsia. Tai Vekellä siis on, sanotaan. Mikäs tää on? Mongolian puisto. Mikäs nää? Laurila. Spencer Kim Levinis. Elomaa. Puistolampi, Loottila, Kujanen, Pankes, Tukiainen, Laurila, Pestikset, Kakkara, Kymi, Ruukkurinne, Säästökaari, missähän asuu ne. Tukiaiset asuu tommonen nainen tuo Tukiaisiin. Mikähän sukunimi se on se Laurilla, siellä on kaksi naista. Mikäs pari tai tämmönen? No, tuolla on joku mies ja kaksi naista. Täällä on nainen ja mies. Ja täällä on... Jaha, täällä on aika iso porukka. 4 henkilöä asuu tuolla.
Laurilla, taas Laurilla. Onkos Laurilla täällä on? Ne on sukulaisia varmaan. Jaha, täällä on meidän pikku. No ei ole Katariina muuttanut meillä asumaan. Tästä saada täällä. Saisiko tää yhdistettyä? Säästökaari 2000. Missä mulla on rahaa ostaa? No niin, mitäs tämä tekee? Pelaa. Niin. Lähetäänpä sitten. Mä en muista mitään pelistä. Tunnin video tehdään Sims 4. Näitä Sims 4 pelejä. Tämä on 9. osa nyt. Ja sitten näitä tulee vielä tänä syksynä 2 ainakin. 10. osa. Tämä 9. osa ilmestyy tota noin. Niin tää musiikki. Toivottavasti tää ei kuulu tonne. Täytyis ottaa tukeva ote vai pitäisikö se ottaa pipo pois päästä. Mä tiedän. Ai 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 ai. Pitää ottaa ääntä sitten. No niin. Niin, pannaan suurelle pipo vähän lämmittämässä siellä ja pysäytetty. Ahaa, se on pysäytetty tää kuva. Onks mun tarkoitus tehdä tää jotain? Miten sitä saa se siirrettyä? Mitenkin? Ahaa, rakentaa. Mikäs tätä tapahtuu? Ai se on vessaa pysäytetty. Missä se Katariina on? Oi se on tuolla sängyn vieressä. Mä pääsen. Haa. Se meinas nukkumaan tuo Katariina. Sehän on odottava. Lapsikin on. Vai onko toi vähän liian iso sänky lapselle? Pitäisikö olla joku lasten pienempi sänky? No, aletaan peliä. Mistä me laitetaan? Normaalin nopeudesta. No niin, laitetaan maailma pyörimään. No niin, nyt se lähti. Mikä se menossa? Ai se vie roskapussin pois. Vekel on hieno lakki. Mikä se menee? On se roskakori siellä sitten. Noin, se heitti sen sinne. No hyvä. Nainen meni nukkumaan. Siellä se nukkuu. Miten se näkee unia? Mä en pysty kattoo sit naista, mä haluaisin sit katella. Jos mä näen tätä, ne saa kvitteli vähän eteenpäin. Kuulu mitään. Oh nee. Mä vähän hiljemmaks. Paljon tuolla rahaa tää tyyppiä. Kai tää on, ettei tää mikään tiistai kello 3.55 aika. Mennään tota... Oho, hypernopeimisen. Kameran asetukset. Ajaa tätä kääntämään, saat nähdä. Perhe-elämää! Ai sillä on tommonen tuolikin, tommonen lastentuoli. Tai lastahan ei syntynyt vielä, koskahan se lapsi syntyy. Tuoli on valmiina, mutta lapsi ei ole syntynyt. Mitäs täällä tapahtuu? Vahvi keitin. Jaha. No niin. Vieläkö sä syöt jotain ja sä juot jotain? Pitäisiköhän sulle keksiä tekemistä? Toiminnot? Ei. Ei. Mitäs nyt on? Ei jotain romanttista. Mikä on romanttinen osio? Aha. Yrittää jonkun kanssa, niin eihän sinne voi virttailla. Mitäs nyt? Menes nukkumaan sinäkin. Noi, kato sinne vaan. Noi. Eikös tämä ole parasta? Kummakki oli, nyt se nainen nousi ylös.
Greebo! Lurvis. Herätys. Herätys, nainen meni syömään. Tää on rikki täällä. Nainen syö jotain. Herätys nyt. Ai se auttoki silti, mä laitan ton ton. Näistä on korjaus toki. Ei se korjaa sen. Nyt se korjaa sen. Noin se löysi. Laitan noissa ylös. Paikallas. No niin. Menepäs kysymään siltä vauvan tuloaikaa. No niin. Mitä? Kuulu mitään. Puhukaan. Pysäyttää tää vähäksi aikaa. Pysäytetään siihen. Mennään katsomaan. Ei, rakennustilaa. Eri tila. Sitten me saadaan asetukset. Asetusvalikko. Mistä me saadaan peliasetukset? Äänen toisto. Pitää saada musiikki. Täällä on musiikki niin kovalla. Annaan musiikki kokonaan pois tästä pelistä. Koska se on vähän hankalaa, se musiikki. Otan muutokset käyttöön. Otan se musiikki pois, koska se vaikuttaa ihan selvästi tähän. Tästä on grafiikka tuolla. Sehän on ihan hyvä. Tallennetaan se peli. Jatketaan. Missä se oli? Nyt voidaan laittaa ääni päälle. Jilubar Kitsuni. Kinnikku Svarsvarinka. Shalizam Flinsk. Shizum? Enkelmifla. Bekinishu. Tankubu. Tankubu. Kinkayama. Mumba Yaligoma. Jaa, mä päästän tonne. Vataplats. Tän. Hokironga. Niin, siellä. Mikä se on laskettu aika oli? En mä... Tukalla olo. Mitä sillä on tukalla olo? Tokiboo. Oh, ben boy! Voi joo, nyt ei tää ollu kohta. Otas vettä, kun sulla on tukala olo.
Yeah. Pitäis mun vieläkin virttailla sille. Mistä, mitä mä voin... Mä vaan nää tommonen. Mä menet nyt. Ei se saanut mennä sillä vai? Vaikka on naimisissa, niin jännä juttu. Mutta sanottiin, mitäs nyt tapahtuu? Tee jotakin romanttista. Mitäs nyt? Mitäs mä pääsen tonne? Miksi se lähti? Hei, missä se tyyppi on? Missä sä oot? Hei, nyt se katosi, lähtikö se töihin vai? Eikä se meni? Tosta katosi vaan. Piti katsoa televisioon, nyt se lähti loppuun. Miten se lähti? Juoma lähti töihin. Suola se on syynä juoma, pehmeä juoma piristää 3 tuntia. Itse on vitsvannut siinä, että tulee sieltä suotta liostele. Se lähti varmaan töihin, mikä liian meni. Mitä? Saavutut taso sarja hurmaa ja karismas. Mitäs muuta? Mitäs tää on? Oho, tyylä lupaa tunnustella massua. Ei sellainen. Ei ole nyt tyyppi paikalla, ei voi tehdä tällaisia juttuja, kun ei ole sitä, kun se lähti töihin, niin täytyy se, mitä siellä tapahtuu. Televisio kello. Mistä mä tiedän, että varat? Tässäkö on varat? 5. Talouden varat 5. 5 ei tää mitään pysty ostamaan. Ei oo, tämähän on jotain, mikäs temppuja täällä on? Tää on naisten ohjelma varmaan. Vakoillaan. Ai ai. Se pelaa koripalloa. On se hyvä, kun on edes tää televisio siellä, niin ei tää Katariina viihtyis täällä ollenkaan. Se edes televisio. Vähän pieni on TV, mutta... Jeps. Hyvinpä toi tuntuu kattoman totakin. Mikä? Mikä huomaa erään ohjelmista osiaan ollaan täynnä bugeja. Hän voi ryhtyä työhön ja raportoida niistä kaikista itse. Hän voi suostua innokkaan työkoista tekemään työ. Ei. Upeita mahtaa vekoa laadun varmistustiimin tähtiä. Palkitaan omistaa tunneisuudella työtoveri on tämän kättyinen ja jäätyvän. Paitsi kaikista huvista ja kunniasta, mutta tyytyy rutistelemaan koiran lelua, jota hän luulee dressipalloksi, jos oikein kohentuneen pähäinen. Veke Massikka 61. Aha. Joku se tyyppi tuli töistä. Se on varmaan töissä. Onko se vieläkin töissä? Ei täällä ketään. Kalat tarvis onkiaa. Nyt se nainen nousi ylös. Miten mä voin siirtää tätä nuolella? Mä voin näin nuoliin siirtää. Nyt se löytyy. Mä en tiedä, mitä mä teen, että mä pystyn... Mitä se tekee se? Mä voin näin nuoliin. Se kävelee maha pystys tonne. Se istuu sinne. Zorbo! Tässä on tämmönen, että voi katsella suoraan täältä. Tässä näyttää tää mun vaimo. Lakko on eri. Lakko ei saatu paksuksi tätä.
olisi kannattanut saada uitti oikein, kun se katsoin sellaisen videon, kun se oli Katariinan kanssa. Ja Katariina. Sen Katariina. En muista enää. Mikä sun nimi on? Katariina saakki, et saakka Katariina. Katariina. Katsokaa, ei muista enää naisen sen nimeä. Mä en pajua. Lars. Mä toi jo. Minä. Töissä. Nythän sin kerrotaan, että se on töissä. Toisin nyt rahaa. Itse varmaan olo on mennyt. Oi oi. Jaa, narp. Onne virheen ahkera kone tekee hyvää urakehityksellä, mutta se on myös kovin stressaavaa. 7 tuntia. Aha. Pitää varmaan tietää, että miksi se nainen lähti. Ahaa, nyt se... Ja nyt voi se vaihtuu vaan asua, tosta vaan viuu, oi oi maha pystyssä. Ai ai, tää on kiinnostavaa. Katsotaan seurata naisen vaimonsa elämää, naisen elämää, sinne heitti. Sitten kävelee sisään takaisin, hienoa lukaaliimme. On meillä aika iso lukaali, kyllä täytyy sanoa. Ja millä rahoin tääkin on tietty. Nyt se menee tekemään ruokaa. Jaha, nyt se taas tuli televisiomieli. Se lähti maha pystys pöydä. Noin, se istuu TV:tä kattelemaan. Hyvän näköinen noin. Suive. Mitäs ne? Nainen näkee ärpäpäitä siellä. Tämä on mielenkiinnosta. Tuommoinen nainen, ton näköinen. Nyt se kaveri soittaa. Mitäs nyt tapahtuu? Tuosta tulee tuommoinen TV-lähetys. Ahaa, siellä oli naisen mies, että nyt se jalkapallo ottuu. Oi joo, maali. Ahaa, taas on jotain. Katsotteko se samoja ohjelmia vai? Ymmärrettekö tuot kieltä? Oi oi. Oli palaa. Mikähän se vaan? Nyt taas ylös. Mikä se meidät? Mikä se lähti? Nyt se on täällä jääkaapilla. Se on taas nälkä. Mikä se on? Se on mikroaaltoluoli. Sinne se laittaa ruoan. Mulla nää. Ehkä reis vaatteissa. Ehkä on aika lämmin. Ei tuonne nää sisään. Vammaaksä näin, että se tarkkailee. Jesse tulee nyt. Tuttipulla. Nälkä. Ai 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 ai. Hitu vaikee liikuttaa tässä. Pitää katsella tarkkaan tätä. Tämmösen salakameraa. Naisista. Huh. Sarpava. Tää on tarkkaa ja ole. Nyt ei pääse lähemmäksi. Mä voisin lähemmäksi mennä. Suurentaa tohon. Ei pysty menemään lähemmäksi. Hyvä on. Mikäs se ihan mustaksi menee naama, onks niin? Nam. Uhu. Pipareita syöreiltu päivät pitkät.
silmä. Ei ruskeasta, tommonen ihan ruskee. Tumman ruskee, ei se ton näköinen värinetty. Naama on ihan tumman ruskea, mut jalat on ihan vaaleet. Musta on valaistus, kun sen tekee. Käsi oikein on nykii tolleen. No se söi kaikki. Mitähän se saa, nyt se heräsi. Oho, koko lauta sen vei. Niin, työpäivä alkaa tunnin, kun Katariinakin on lähtemässä töihin. Kaikki menee töihin. Mitäs me ollaan sitten kattavissa tuonne? Ahaa, mitäs se tekee? Ai, nyt tuli joku ongelma. Mitä tapahtuu? Pysäytetty. Ei mulla ole tarkoitus ollut sitä pysäyttää. Mä painan väärästä lappulasta. Mitäs se siellä puhastelee? On se aika likainen, kun sanoo. Tuleeko puhdasta? Tuleeko siitä puhdas? Tää tulee töistä, ei aravistusta kannattaa sitä jäävä. Syynä työtapa turma ohjelmisto. Ja toi tarvitset huvitusta. Kaipaa vaan. Ikävistä hauskuus miinuksella mielellä miinus 6 tuntia. Oi, on täällä vittu taas. Kuka ton korjaa? Vesivahinko. Ei oo ketään korjaajaa. Korjaaja. Joo. Nelainen lähti. Tuu sä korjaamaan. Oh, nyt se mies tuli kotiin. Se ensimmäinen työtehtävä on korjaa toi vesivahinko. Se on sun ensimmäinen työtehtävä. Ja vaihtoehtoja nyt. Ja aina vedestä tulee vielä homehtunut talo muuten. Tai sähkökatto. Tai jos on noihin sähköihin, niin sitten... Mitä on? Se ensin puututaan sen jälkeen. Ai se saa laittaa tonne, se on odottamaan tonne. Sitten jos se saa tän edellisen työn tehtyä. Tää on se, joka on työn alla ja toi sitten tuolta tulee uusi sitten. Okei, tää menee silleen, että mun pitää saada poistaa toi, mikä on työn alla. Se sai sen valmiiksi. Nyt se pitää alkaa luuttumaan. Kyllä tongitaan nuo osia mitä vie. No niin. Mikä idea tässäkin oli? Aha. Nyt se meni te... Urheiluko se meni katsomaan? Good lunch! Mitäs mä pääsen tonne ulos? Missä se oli se kalapaikka täällä?
pilaan tulee kaloja. Paljon tuon tuolle. Kyllä ei kala ongelma. Täytyy kalastaa, niin täällä on sulle. Tuleeko se sieltä? Tuleehan se sieltä. Juoksulla jalkaa, nyt tää kalastetaan. Katsotaan miten sä saat. Niin heti paransi. Ciao. Tuli iloiseksi, kun pääsi kalaa. Mikä se meni? Täällä on kaloja. Vetäiset sieltä kaloja. Nyt tulee kala. Kyllä käyttöä kalat sinne. Oi oi oi, saakkos ylöskään sit. Oi oi, mikä kala! Bekenoi, bekenoi! Mikä sai seuraava saaliin 54 kiloa se lahve? Takaa mitenkään muuta veden syyksistä. No niin. Tää auttaa vaikka. Jabba-derba! Jalla! Oh! Oh! I'm Chibi! Joku. Ai jaa, tuottaa se Tetra-nimisen kala. Tää on jännä tää syyksi, kun tää saa kalastaa. 2.16 asti. Mikä iso kala tuo pomppii? No niin, mites saat? Oi! Katarina toi tänään kotiin 270. Hän tekee hyvää työtä. Oi joo, mitäs saat? Bekenoi, bekenoi! Mikäs se nyt sai? Sinne heitti. Eikä sai seuraava saaliin 38 kiloisen lohe. Tekää muuta sai. 38 kiloa lohi. Pongitaan nyt niin kauan, kun toi on vihreällä. Menee vihreälle toi. Mitä se näin kaloja tehdään? Oi, taas tulee. Mitä tulee nyt? Tässä mennään jaksaa vetää. Oi, nyt se vetäs. Mitä se nyt veti? Mikä toi on? Sinne vaan heitti. Mikä sai saaliksi omenan? Tää on äsken oli oranssi ja nyt on... Niin mitäs nyt tulee? Tää on jännää. Ei tiedä mitä se saa. Omena tulee äsken. No kyllä se kohta syö se on kala, usko vaan. Nyt! Mikä on? Vetää sut kohta sinne lammikkoon. Oi joo, mitäs taas sai? Taas on Bekenoi, bekenoi! Taas on mennä. Ei ole enää pitkää vaan. Kohta on vihreä. Välillä on nyt kotona. Saas nyt se vielä tarvis, että ei oo vielä vihreä toi palkki. Nyt tukala. Tukala jo. Nyt. Vaikka on 1.51. 25 minuuttia aikaa. Oi joo, kyllä kalskii kalas. Nyt saat, nyt tulee. Mitäs nyt saat? Oi joo, nyt on iso kala. Nyt, oi joo, nyt taas. Mitäs nyt sait? Mikäs se on? Heitti takasi. Mikähän se oli? Mikä se sai? Heitti takaisin, jotain se sai. Tai lepää. Nyt ei oikein kaloja tullu.
Kui nyt taas tulee? Mitä nyt tulee? Mitä saat? Mitä saat? Nyt mä tässä... Oi joo, mikäs taas tommonen? Taas se heitti sen meneen. Ei tarvis enää paljon olla. Kohta täytyy... Mikähän tää palkki on tässä? No niin, tason nousu. Veke saavutti tason 6. Tai semmoinen se olikin. Se onkin tason nousi. Kalastustason. Vedäs yksi kala vielä tänne, niin sitten katsotaan muualle sut. No niin. Vedäs, katsotaan sen uuden tasolla. Saatko se vähän isomman kalan nyt, kun saat sellaisesti uuden tasolla kalastus. And bait. Nyt tulee. Mitäs nyt saat? Nyt, mitä tulee, tulee. Oi joo, mikä sait taas omena vai? Lehmäkasvin marjan nyt loppu kalastamiset. Nyt vaikka katsoa, missä tyttö on. Ai se nukkuma siinä. Katsottelyisiot. Rippi poppu. Mikä sulla on? Ai, siihen. Menepä sinne vessaan nyt siitä. Se on sellaista kusihätä. Näkee tuossa kävely tyylistä, että on kuset housus. Nukkumaan se sitten. No niin, sinne vaan nukkumaan vähän aikaa. Noin, sinne meni. Oho, Katariina lähti. Silläkin on pissahätä. Pissaa, sekin joutuu lähteä vessalle, vessaan. Se meni istuu sinne. Ei sen tuosta tarvinnut pimittää meitille. Tai sen pitää nukkua noin paljon vaan, kun tuo vihreä toi. Mitäs tää tekee? Menee syömään vai? Ahaa, 617. Saakka kun menee töihin, niin... Meneekö tää syömään menee tietysti? Jääkaappiin. Joo, mitäs parannuksia me sillä aikaa tehdään, kun te lähdette töihin. Teidän rahoja. Sillä tää nukkuu tuolla. Kauan tuo kestää tän nukkuminen. Plus 10 000, mitä tarkoittaa? Niin. Mr. Django. Bay.
Narb. Yell Scarbish. Sessere. Pusharb. Conqueror Bima. Mapiro. Huh. Hobie Ray Sorzo. Sarflozane. Bonashorg. Oh. Conqueror Bima. Seneca Fene. Mapiro. Hislop Grinia. Tasmikos Karenzi. Kunchil Brotsa. Ja se juttaa vappi tänne. No. Ihan väärin. No niin, nyt mennään asioihin. Mitäs nyt tapahtuu? Nubu? Hamvosi Jabine! Shibi, Jabina, Friba, Nyaflu, Bruce, Tedu, Wallacharb, Souza, Gilink, Nermocrinkus, Bemboy Barovi, Gungane Ansa, Yanka, Bamu, Zampa, Grasha, Benefi, Sikafuz, Ashi, Arpanaya, Banangrabe, Kisnoi, Smirks, Shumba Smurgs Unga. Vobal Soapy. Piff of the Zoo. Neep. Oh, Zilnoi. No, missä ne on se? Hyvä se toi. Flurs? Lucky. Go Larga Stumse, yep? Yeah, Batin don't say romantic. Zari Briha. Oh. Galba Limna Glen. Carzini Pomeray. Oh, you threw ya. Harasa. Yikla. Hobie Ray Sorzi. Sarflozane. Bonashorg. Kiniko Pifarfasek. Bahira Imibi. Lenard. Uh-huh. Oh. Kisamoy. No, Plamon. Tiranga. Oh, Mifla. Philibach? Mm-hmm. Ah, Conqueror. Oh, Vadish. Varoche. Vadish. Yabasani. Ogreus. Vankira. Mind. Defoni! Missä, että naisia. Romanttinen. Mikä se on? Sikafuus, Klenavuu, Romanttinen on siellä toiminnan soittamaan. Voit pitää leppeille, millä sä poitat. Mikä leppeille on kyllä? Mennään tehpeelle. Mennään vaikka museo. Ei nyt hyvä kerho jaksaa edellä minne. Mitä tapahtuu?
mennäänpä museoon. Viimeksi mentiin yökerhoon, mutta nyt ei mennä yökerhoon. 13 minuuttia aikaa. Päätavoite seurustelu Treffegumon kanssa keskustelu Refugumassa. Ei mikki se katso se nainen. Menee se sentään sinne. Missä se on? Miksi se meni? Toinen on tuolla. Miksi se meni se nainen? Alkoholista vapaat. Katsotaan, että meni raput ylös, eikä sit ole sen kolmen nähnyt, mikä se meni. Mikä tästä raput pääsee? Mä en ymmärrä, miten tuonne toiseen kerrokseen pääsee. Nyt se takainen tulee takaisin sen suuntaan. Huh? Oh, you're to me! Thank God! Ooh. Thibbid Polypha. Gribbix. Hey, Boo! Varner's a Torque. Oh. Kissamoy. No, Flamon. No. Yasinar. Yambala. The nerd Lazamba. Fwis, fwis, Cardinal Moon. Oh. Oh. And Zanook. Kasana. Hish, hish. Frong the boobs. Ah. Elfris Yambara. Inar. Yaba no Bujing. Would ye? Break Lentim. So Jim Zabavi. Slim. Stooling. Karasa. Yalzif Kweki. So I've seen it like. Yasinarp. Yambala. Droob Shavy. Bully Galanvush. Dimis Somas. Unkablashu. Aww. Who can a game? Oh, move. Rinka Shalbo. Oh, Bonnie. Jessene. Mwah. Samzo. Gribbene Unkim Lamina. Kwar. Rubara. Delofa Bruhana. Ah, Sunabi. Mishi Oba. Tananiwa, Lamejo, Kabah, Yabasa, Zator, Tevene, Ashquin, Bikoya, Droboy no Wangle, Yala? Oh. Oh.
Abenor. Agana Glabe. Oh, Pitor? Lars. Oh, man. That's the Yanabi. Yes, and all. And soon, Bafatamore. Jabin Ponsip. Grasha Sapuma. Otanabi. Pifital Dimpish. Bratanus Minchi. Barlene Yorid. And Loy. Sharuna on a bird ferret. Sick of foos. Rav sing Moibin Fanjib. Gelna. Schwabe. Oh. Whoa. Cute, Bappa. Oh, cartoon. Gel. Oh. There you blue. Schmazzle. Oh, in a prep's too late. Oh, oh, Nuba. Oh, Nubu. And Loy Algorithm. Floney. Nevahana. Flurbis. Yeah. Joo, päästöä Markku tuli tuohon häittämään. Zagoo! Oh. Shuna. Karzini quicks a nos? So mau. Yibs yibs. Funcilia dress. Quam se bow. Un yam. Mikäs tälle tuli? Tää nukahti tänne, tää nainen. Niin väsimme, että... Mitä sieltä tuli? Museossa menee aika. Yksi nukkuu salalla, kun on niin väsynyt jo. Tässä että tekis. Tämä onko tuo nukkuu tuossa? Laita kelloa. 4 minuuttia. Herätys. No, ei voi mitään. Jääkö tää tänne? Kukkukaa taulua, kun sä kattelet siellä. Nainen. Se lähti. Suoritettu, hopeamitali ansaittu. Päättyreppit muistuksi niistä Simo saanut taloista tavallaan tuon kimpun kukkia. Olipa. Pakko nukkua, kun se on niin väsynyt. Näin lähti.
tässä tapahtuu? Tää nukkuu tää. Mikäs tää on? Ei viitella sen kanssa. Missä se on se nainen? Tää on lopetta sen synnytykseen. Missä se nainen on? Missä se nainen on? Tää on nukkumassa. Minä täytyy löytää se Katariina nyt jostain. Mä näen missään sitä. Tää nukkuu siellä ja Katariina katosi. Mistä se löytää? Mistähän toki löytää sen naisen siis? Mistä mä tulin Katariina? Se katosi. Tossako se on? Mistä me pystytään tää ottaa? Hei. Ei, mä en tiedä mikä se on se. Mistä meillä sitä? Lähetettä. Mennään nyt sitten. Saa pois sitä. Se toimii pois tuosta. Viitte. No, mitä me saadaan? Millä ne pääsee pois? Ehkä meidän täytyy lopettaa näihin kuviin nyt. Pannaan tuohon. Pysäytetään tähän tää ja tallennetaan tää tähän ja nyt se on sitten niin pysäytetty. Tää oli Sims 4, 9 osa ja viiden numero 1640 ja jatkamme jonkun ajan kuluttua seuraavalla osalla. Tässä taidaan kuvata vielä saman tien tuon 10 osan tässä nyt ollaan täällä, mutta joo, semmoista. Oliko se sitten siinä? No niin, selvä juttu.
seurastajan näkemiin ja kohta kuvaa seuraava osa, mutta ne ei tule todellakaan peräkkäin. Tää tulee siis huomenna tää osa ja seuraava osa, 10. osa ilmestyy 2. marraskuuta. Kiitos seurastajan näkemiin.